21-vuotiaan Toni Karjalaisen elämä muuttui seiskaluokan jouluna. Nuorukaisella todettiin diabetes. niin tosiaan lääkäri luo tai terkkari luo rutiinitarkastus, niin se siellä mittaa sitten. Sitten lähti ouksiin. Karjalaisen mukaan hänellä itsellään ei ollut hajuakaan sairauden puhkeamisesta, mutta ensioireet olivat kuitenkin selvästi pinnalla. Laihduin varmaan joku kymmenen kiloa ja Eihän mä itse sitä tiennyt, että mulla on se diabetes, vaan kävin vessassa varmaan joka kymmenes minuuttia. Vettä join 5 litraa jatkuvasti. Ja, tuota, sitten tosiaan oli se rutiinitarkastus siellä koulun terkkarilla, niin se mittasi verensokeria. Se oli yli 30. Karjalainen kertoo, että insuliini näyttelee pääosaa sairauden hoidossa. Insuliinilla ja Minulla on kahdeksan insuliinia, niin kuin pitkävaikutteinen ja ateria-insuliini. Mä käytän ateria insuliinia kun olen syönyt, ja pitkävaikutteisen laitan niin kuin kerran päivässä. Diabetes vaikuttaa karjalaisen arkeelämään merkittävästi. Suurin huomio kiinnittyy päivittäiseen ruokailuun? No aika paljon. Se pitää syödä aika säännöllisesti, että aamupala ja lounas ja sitten ennen päivällistä joku pikku välipala, jos on tarpeen. Tavereisokeria pitää mittailla vähän väliä, että pystyy kuolleista. Karjalainen on harrastanut koko ikänsä aktiivisesti liikuntaa. Nykyään nuorukainen juoksee amerikkalaisen jalkapallon perässä. Hänen mukaansa diabetes ei ole esteenä urheilun harrastamiselle. No ei se oikein poikkea normaali, normaali ihmisen Toiminnasta, että kunhan mittailet niitä veresokereja, että ei mene liian matalaksi. Jos matalaksi menee, niin vettää jonkun rippimehun tai jonkun banaanin poskeen. Opiskelijabileitä ja alkoholin kohtuullista nauttimista ei ole syytä vältellä. Karjalainen painottaa, että läheisten ja kavereiden on hyvä olla sairaudesta perillä. Tärkeä ehkä se, että jos mä pyörin jonnekin, niin ei työnnä jotakin suklaata naamaa vaan, että vaikka joku sokerin työntää tuonne ja sitten soittaa ambulanssi. Ja että jos mä muutu yhtäkkiä vaikka vihaiseksi tai just semmoiseksi hiljaiseksi, niin niillä kannattaa sanoa, että syö jotakin.